Joo, tässä taas. Jos jokin taho tuhoaa polttoainekuljetuksiin käytetyn linjaston niin pahasti, että kokonainen itärannikko joudutaan sulkemaan, niin mitä sulle tapahtuva sille tekijälle? Tässä on Yhdysvaltain itärannikolla on pikkuruinen ongelma, että polttoaineen siirto on tarkoitettu putkilinjasta joutu kyberhyökkäyksen kohteeksi ja linjastolla on pituutta se melkein 9000 kilometriä. Ja tämä on jouduttu sulkemaan väliaikaisesti koko linjaston sinänsä ja ei tiedetä minkälaisia vaikutuksia sillä, että onko pahasti tuhottu niin kuin, no, tietojärjestelmiä ja muita. Kun 100 miljoonaa kalonnaa vajaa 380 miljoonaa litraa polttoainetta kulkee siinä päivittäin läpi, niin se on vähän ikävä juttu, jos sitä ei saada asiakkaille. Sitähän on kai nyt tehty niin, että autot yrittää kuljettaa lisää polttoainetta ja muita vastaavaa. Eli tämä on aika epätavallinen hyökkäyskuulema sinänsä. Joo, ja tästä on presidenttiä informoitu ja niin päin pois. Saa nähdä, mitä tapahtuu. Mutta nähtävästi ne hyökkäjät itsekin on huolestuneita. Tällainen, ainakin epäillään, että se on Darkside-niminen hakkeriryhmä, joka on venäläinen ryhmä. Se ei usko iske yleensä venäläisiin kohteisiin, kun sen, no, kieli, mitä se käyttää, niin on yleensä Venäjää niissä koodeissaan. Eli ne yritti kiristää rahaa, mutta tässä on kai sinänsä, että en mä tiedä, suostuuko Yhdysvallat tähän kiristykseen tällä tavalla, mutta ne on pelästynyt, se ryhmä itsekin, että oho, tää on vähän iso juttu. Ja kuulemma julkaisti lausunnon, jossa se korostaa poliittista riippumattomuutta, että tavoitteena on tehdä rahaa eikä aiheuttaa ongelmia yhteiskunnalle. Eli se haluaa vaan niin kuin yhteiskunnalta rahaa ja muuta. No toisaalta yhteiskunta verottaa tavallisilta kansalaisilta tai kaikki korjauskustannukset, että joo, ota tästä sitten selvää. Ja yritykset kyllä siirtää aina rahan menon asiakkaillensa. Ja Venäjäkin kiistää olevansa, että meillä ei ole mitään osuutta tähän hyökkäykseen, niin tämähän olisi avoin sodanjulistus tietyllä tavalla. Ja tähän on Yhdysvaltain kai jollain tavalla vastattava sinänsä. Ja miettikää se hetki. Tällainen hyökkäys, joka pistää suurvallan niin kuin infraa niin kuin matalaksi. Mitä luulette hyökkäjille käyvä? Luuletko tosiaan, että tämä ei ole aika korkean prioriteetin homma selvittää, keitä ne on, ja ehkä lähettää jotain perää. Ja sitten jos ne on tunnistettu tai muuta, niin luuletko tosiaan, että Venäjä niin kuin, miettii, että ehkä nämä olisi pelinappuloita. Mitä jos mä annan ne Yhdysvalloille sinänsä nämä mahdolliset syyllistyt, joita ne epäilee. Ehkä mä saan vähän parempia suhteita ja niin päin pois. Tai sitten pidän ne itselläni ja sinänsä kiristän Yhdysvaltoja. Joo, kumpihan on todennäköisempi vaihtoehto. Mutta tämä myös osoittaa aika monella tasolla, miten haavoittuvia yhteiskunnan eri osat voi olla hakkeriyritykselle ja muille vastaaville. Ja tässä tapauksessa ne hakkeriryhmä oikeasti ehkä otti vähän liian ison palan. Ja tässä tapauksessa ne tajusi, että oho, nyt aiheutettiinkin vähän liikaa tuhoa. Mitäs me nyt tehdään? Onkohan iskuryhmä jo meidän perässä? Ja tämä ei ole itse asiassa edes vitsi. Miettikää. Suurvalta. Huomaa äkkiä, että joku tuhosi sen infraa niin kuin merkittävästi ja sai meidät näyttämään heikolta. Eikö ole aika korkea prioriteetti sillä selvittää, keitä ne oli ja miten ne teki sen ja tehdä vastaus niille. Ja tässä tapauksessa vastaus on sellainen, varsinkin jos se aiheutti valtavaa tuhoa niin kuin ihmisten ja taloudellisesti sinänsä, niin tästä ei takuulla tykätä. Tähän on suurin piirtein niin kuin pommi-iskuun verrattuna joissain tapauksissa, vaikkakaan ei räjähteitä tullut tai muuta, mutta koko polttoainejakeluverkosto meni seis. Ei tiedetä kuinka pitkäksi aikaa. Eli seurauksia on varmasti. Ja nähtävästi se hakkeriryhmä itsekin vähän pelästyi, mitä tapahtuu. Mainittakoon, Israel hoitaa hakkeriryhmiä, jotka terrorisoi sen infraa, niin vähän eri tavalla. Niin kuin oikeilla salamurhilla. Ja kuvitteletteko tosiaan, etteivät suurvallat tekisi tällaisia myös? Veikkaan, että nyt tässä vaiheessa niitä Darkseidin hakkereita voi alkaa jo vähän pelottaa itse asiassa.
Hemmetti. Minua pelottaisi ainakin ihan helvetisti. Tässä kaikki. Jatko.